Hyvä työeläkeväki. Tämä on ilo puhua tästä vuoden 2017 eläkeuudistuksesta juuri nyt, koska tämä on hyvin ajankohtainen. Kuten Katikin tuossa aiemmin kertoi, niin eduskunnan täysistunto on eilen käsitellyt tätä lakipakettia ja tämän käsittely jatkuu. Nyt näiden lähiviikkojen aikana tämä eduskuntakäsittely saadaan käytyä läpi ja sitten sen jälkeen tämä esitys palaa ministeriölle. Ja kun tämä esitys on tullut meille takaisin, niin sen jälkeen me viemme sen presidentin vahvistettavaksi ja tuossa vuoden vaihteen jälkeen laki on sitten kokonaisuudessaan valmis. Tämä kokonaisuushan on hyvin laaja. Tässä on 38 erilaista lakia, jolla tämä uudistus nyt toteutetaan. Ja mä kerron teille siitä, mitä tapahtui siinä vaiheessa tai mitä on tapahtunut sen jälkeen, kun tämä viime syksyinen työmarkkinakeskusjärjestöjen sopimus tuli ja millä tavalla tämä prosessi sitten sen jälkeen eteni. Mä olen siis itse sosiaali- ja terveysministeriössä eläkevakuutusyksikön johtaja ja vedin tätä lainvalmistelutyötä. Meille eläkevakuutusyksikölle kuuluu työeläkelainsäädännön valmistelu, samoin kansaneläkelainsäädännön valmistelu. Ja nyt viimeisen 4 vuoden ajan niin myös julkisen sektorin lait on valmisteltu sosiaali- ja terveysministeriössä. Tästä syystä tämä paketti, mikä nyt tehtiin, on aiempaa laajempi. Tämä pitää sisällään kaikki työeläkelait, myös nämä julkisen sektorin työeläkelait. Tätä eläkeuudistusta ja siihen liittyvää valmistelutyötä osattiin tietysti odottaa. Olihan tästä nyt ollut puhetta jo sieltä pääministeri Vanhasen hallituskaudelta lähtien, eli siinä mielessä tämä työ ei tullut yllätyksenä ja osasimme tähän kyllä varautua. Viime kesän kynnyksellä alkoi näyttää siltä, että työmarkkinajärjestöt neuvottelevat nyt tästä aivan tosissaan ja että ratkaisu on odotettavissa. Siinä mielessä onnistuimme resurssoimaan tämän valmistelutehtävän meillä melko hyvin. Etukäteen oli jo selvä, tai siinä vaiheessa oli viime vuoden keväällä jo selvä, että tämä voimaantulo olisi vuonna 2017. Merkit siihen oli jo hyvin vahvat, jolloin tiedettiin, että mikä on se viimeinen ajankohta, jolloin tämä esitys voidaan eduskunnalle antaa. Ja silloin se oli tämän vuoden syysistuntokauden alku, eli se oli se meidän päämäärä, joka oli tiedossa koko tämän valmistelun ajan, ja kun sitä sopimusta odoteltiin, niin tiesimme, että se meidän valmisteluaika tässä vähenee koko ajan, joten odottavan aika oli tietenkin siinä vaiheessa pitkä. Työmarkkinakeskusjärjestöjen sopimus tuli siis syyskuussa. Sen jälkeen hallitus käynnisti lainvalmistelutyön, eli hallitus sitoutui tähän sopimukseen ja päätti, että tämä lainvalmistelutyö aloitetaan. Ja tämä valmistelu alkoi niin, että me aloitimme tämän sopimuksen tulkinnan. Ja se tulkinta oli siis keskusteluja näiden eri sopijapuolten kanssa. Ihan alussa, kun tämä tuli tämä teksti, niin tämä näytti, että no, tämähän on ihan helppo homma, tämä me kirjoitamme hyvin nopeasti laiksi. Mutta sitten kun näitä keskusteluja käytiin ja alkoi nämä yksityiskohdat selvitä, niin tämä ei enää näyttänytkään niin helpolta. Näitä asioita oli aika paljon ja näitä ratkaisemattomia kysymyksiäkin vielä melkoisesti. Ja niin sanotusti näissä selkeissäkin asioissa oli hieman tällaista lainsäädännöllistä haastetta. Meillähän on edellytys, että laki on selkeä ja täsmällistä ja ei tulkinnanvaraa ole. Työmarkkinajärjestöjen edustajilla keskenään oli sen sijaan hyvin selkeä käsitys siitä, että mitä he olivat sopineet, mutta haaste oli se, että me muut ymmärsimme, että mistä ihmeestä nyt oli kyse ja mihin tähän ajatukseen oli päädytty. Esimerkkinä tästä tietysti voi mainita tämän työuraeläkkeen. Ja täytyy sanoa, että se vaatii aika paljon keskustelua ja selvittelyä ennen kuin nämä työuraeläkkeitä koskevat säännökset on lakiin muotoutunut. Tässä itsessään jo tämä työuran pituuden määritteleminen oli haaste, ei se, että se on 38 vuotta, vaan se, että miten todennetaan tämä 38 vuotta, minkälaisista rekistereistä, minkälaisilla selvityksellä, miten tämä saadaan ratkaistua. Ja oma lukunsa on tietysti tämän työn raskauden ja kuluttavuuden määritteleminen. Päädyttiin siihen, että tämän raskaan ja kuluttavan työn määrittelemiseksi laissa on tietynlaisia tekijöitä, jotka kuvaa sitä työn luonnetta ja työn raskautta. Ja apuna tässä meillä oli erilaisia
työelämän tuntijoita, asiantuntijoita ja lääkäreitä, jotta nämä säännökset saatiin kirjoitettua. Ja varmasti joku kokee edelleen, että tämä työuraeläkkeestä ei ole säädetty täsmällisesti ja tarkasti, että paljon tulkinnanvaraa on. Voin sanoa, että parhaamme olemme yrittäneet, mutta tietysti aina jää jotain sellaista, mitä ei välttämättä ole huomattu. Mutta jos ottaa sen lähtökohdan huomioon, niin itse olen kyllä siinä mielessä melko tyytyväinen tähän. Tämä valmistelu ministeriössä toteutettiin niin, että meillä oli useampi valmisteluryhmä. Meillä oli tällainen isompi ryhmä, joka valmisteli yksityisen sektorin lainsäädäntöä, joka toimi tämän sopimuksen tulkintaryhmänä. Vedin itse tätä ryhmää ja meillä oli tässä mukana kaikki työmarkkinajärjestöt ja Eläketurvakeskuksen edustajia, Kevan edustajia, ministeriön väkeä. Sen lisäksi meillä oli erillinen ryhmä julkisten alojen erityiskysymysten ratkaisemiseksi. Meiltä hallitusneuvos Erik Strömberg veti tätä porukkaa täällä Keva-asiantuntijana ja sen lisäksi täällä oli julkisten alojen työmarkkinajärjestöt mukana. Työliin liittyviä rahoituskysymyksiä pohdittiin vielä erillisessä ryhmässä. Ministeriön ylimatemaatikko Mikko Kuusela veti tätä porukkaa ja siellä työmarkkinajärjestöt oli mukana. Siellä oli myös ETK ja Tela. Ja sen lisäksi meillä oli erillinen ryhmä vielä kansaneläkejärjestelmää pohtimaan ja niitä heijastusvaikutuksia, joita tästä uudistuksesta tuli. Tässä itse asiassa tämän uudistuksen yhteydessä niin kansaneläkejärjestelmää uudistetaan ihan historiallisella tavalla. Siellähän eläkeikä ei ole muuttunut tämän koko järjestelmän olemassaolon aikana. Ja nyt sitten kun työeläkejärjestelmässä ylitetään tämä 65 vuoden eläkeikä, niin kansaneläkejärjestelmän eläkeikä lähtee seuraamaan sitä työeläkejärjestelmän eläkeikää. Mutta yksin ministeriö ei olisi tästä työstä selvinnyt. Tämä on tehty tämä esitys hyvässä yhteistyössä ja laajassa yhteistyössä alan toimijoiden kanssa. Erityisesti Eläketurvakeskuksen asiantuntijoiden merkitys on ollut suuri ja monet teidän asiantuntijoidenne muistioista on ollut tässä ratkaisujen pohjana. Keskeistä asiantuntija-apua olemme saaneet myös muilta alan toimijoilta, erityisesti Kevalta, Melalta, Mekiltä, Telalta ja Kelalta. Ja tässä yhteydessä haluankin kiittää kaikkia siitä avusta ja tuesta, jota olette tämän työn edistämiseksi antaneet. Tässä valmisteltavana oli hyvin paljon erilaisia asioita ja ratkaisimme erityisesti erilaisia teknisiä yksityiskohtia. Tämä isoin ryhmä kokoontui 44 kertaa. Sen jälkeen lisäksi me kokoonnuimme useita kertoja keskenämme ministeriö ja partit. Sen lisäksi nämä muut ryhmät, eli kokonaisuudessaan tämän lakipaketin taakse on vaadittu noin 100 kokousta, eli jonkin verran istumista. Näitä muistioita ja tekstejä oli aivan valtava määrä ja eläkesääntely, kun ei ole ihan helpoimmasta päästä, niin niiltä henkilöiltä, jotka oli tässä työssä mukana, vaadittiin kyllä aivan erityistä sitoutumista tähän työhön. Jos jotakin vaikeampia asioita mainitsis, niin erityisesti näiden uusien etuuksien yhteensovittaminen tähän olemassa olevaan sosiaaliturvaan oli kyllä yksi haasteellisimmista tekijöistä. Tämä uusi osittainen varhennettu vanhuuseläke ja sen suhde muuhun sosiaaliturvaan oli oikeastaan ihan niitä viimeisiä asioita, jotka saatiin ratkaistuksi. Työuraeläke tietenkin, tulevan ajan muutokset oli yksi sellainen. Sitten tämän esityksen heijastusvaikutukset erilaisiin lisäeläkejärjestelyihin oli hyvin haasteellinen. Ja näin juristille haasteellista oli myös tämän elinaikakertoimen määritteleminen. Se ei matemaatikolle ehkä ollut niinkään, mutta joudumme käyttämään tunteja siihen, että ministeriön juristit ja matemaatikot pääsivät tästä yhteiseen käsitykseen, mutta nyt se on siellä lakitekstissä. Tässä työssä edettiin niin, että mentiin helpoimmasta vaikeampaan ja helpommat asiat siitä karsittiin pois, jotta saatiin käsitys siitä, että mitkä on kaikkein vaikeimpia ja ne vaikeimmat asiat vaatii tuekseen sitten hyvin vahvoja asiantuntijamuistioita, jotta emme keskustele toistemme ohi, että kaikki tiedämme mistä asiasta on kyse ja mitkä erilaiset tekijät tähän vaikutti. Meillä ei ollut aikaa niin sanotulle sellaiselle turhalle keskustelulle, vaan kaikki piti pohjautua muistioihin ja valmiisiin
valmiiksi pohdittuihin teksteihin. Ja oikeastaan tässä yhteydessä voisi todeta sen, että kun työeläkealallakin on hyvin paljon toiveita siitä, että miten säännöksiä kehitetään, niin olisi hyvin tärkeää siinä vaiheessa, kun näitä toivomuksia tulee, että ne on hyvin perusteltuja ja nimenomaan niistä perusteluista pystyy vetämään sen johtopäätöksen, mitä on tavoiteltukin. Sen kaltaiset tilanteet ei koskaan oikein tuota tulosta, jossa vain todetaan, että nyt pitäisi tehdä näin ja jää epäselväksi, että minkä ihmeen takia. Jatkossa meidän pitäisi myös kiinnittää huomiota siihen, että me emme tekisi tästä lainsäädännöstä liian vaikeaa, että emme säätäisi sellaisesta, mistä ei ole aivan välttämätöntä säätää. Tämä työeläkelainsäädäntö on tunnetusti vaikeaa ja epäselvää, ja tulevaisuudessa meidän pitäisi tehdä kaikkemme, että näin emme itse lisäisi tätä epäselvyyttä. Tämän työn aikana me asetimme päämääräksi, että vappuaattona pitäisi olla valmista, ja vappuaattona valmista tuli, ja tässä on nyt tunnelmia sitten siltä päivältä. Ja tämän jälkeen hän tietysti sitten vaihtui hallitus, ja uusi hallitus myös sitoutui tämän esityksen antamiseen, eli siinä mielessä jatkoimme hyvin varmalta pohjalta, koska uusi hallitus oli myös sitä mieltä, että tämä esitys viedään eteenpäin. Ministeriön osalta tietysti tämä työ ei sinänsä loppunut, vaan me koko kesän ajan olemme käyneet tätä esitystä hyvin tarkasti läpi. Mehän vastaamme tämän esityksen oikeellisuudesta, tarkkuudesta, siitä, että kaikki lait on samanlaiset, ja näitä kieliversioita on tietysti kaksi, eli se oli hyvin työläs aika. Ja tässä on 629 sivua molemmilla kielillä tässä esityksessä, että on sinänsä hyvin laaja paketti. Eduskuntakäsittelyyn tämä esitys siirtyi syyskuussa. Tätä on käsitelty sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, joka on ollut mietintöä antava lausunto, ja lausunnot on pyydetty perustuslakivaliokunnalta ja puolustusvaliokunnalta. Tämä käsittely on sujunut mielestäni hyvinkin mukavasti, eli mitään isompia ongelmia ei ole tullut esillä muutoin kuin näiden muutamien asioiden osalta, jotka ovat olleet erityisesti nämä ammatilliset eläkeiät ja se, että onko niiden nostaminen perustuslaillisesti oikein vai ei. Ja sen lisäksi tämä sotilaiden eläkeikä on nostanut jonkin verran keskustelua. Tämä ammatilliset eläkeiät perustuslakivaliokunta totesi, että niiden nostaminen on mahdollista. Sotilaiden eläkeiän osalta on käyty paljon keskustelua siitä, että voidaanko sotilaiden eläkeikää nostaa samalla tavalla kuin muiden, ja tätä keskustelua on käyty lähinnä puolustuspoliittisista näkökulmista. Sosiaali- ja terveysvaliokunta antoi asiasta mietintönsä 5. päivä marraskuuta ja tuli siihen samaan tulokseen kuin mihin olettiin tässä valmisteluprosessin aikana tullut, että on oikein, että kaikilla nostetaan eläkeikää aivan samalla tavalla. Eli tämä nosto lähtee tapa koskemaan kaikkia työssä olevia ryhmiä. Ja nyt sitten tosiaan tämä käsittely jatkuu eduskunnassa siellä täysistunnon puolella. Tämän otsikon ohjelmaotsikko tälle osiolle oli Järki ja tunteet, ja tämä on hyvin järkipitoista tämä eläkelainsäädännön valmistelu, mutta tietysti siellä jonkinlaisia tunteitakin aina matkan varrella on mukana. Täytyy sanoa, että epätoivoa ja pelkoakin oli ilmassa tuossa joulun jälkeen, jolloin tämä sote-ratkaisu päätyi perustuslaillisiin ongelmiin. Sitä ennen oli kuopattu jo kuntauudistus, eli siinä tuli jonkinlainen paine siitä, että tämän uudistuksen osalta olisi syytä kyllä onnistua. Mutta iloinen onnistumisen hetkiä on ollut paljon. Erityisen iloinen olen ollut siitä hyvästä hengestä, millä tähän työhön on osallistuttu ja näihin kokouksiin on tultu. Olen hyvin ylpeä mun omasta yksiköstäni ja siitä sitoutumisesta, miten he ovat tätä työtä tehneet. Ja totta kai olen ylpeä myös työeläkejärjestelmästä, joka on nyt tehnyt se, mitä on toivottu ja mitä on edellytetty. Mielelläni sanoisin, että tämä on viimeinen eläkeuudistus, mutta niin olisi varmasti moni edeltäjistänikin halunnut sanoa. Sanon vain, että tämä uudistus on nyt valmis ja alkaa olla se tilanne, että tämä siirtyy toimeenpanijoiden vastuulle. Ja toivotan teille paljon voimia siihen toimeenpanotyöhön. Kiitos.